Miten se olo niin kuin nyt on? Sulla, sä sanoit, että vähän tuli lentsua kisojen jälkeen Olympiassa. Ja tuliko sulla ihan kuumetta vai mitä sulla oli? Tuli kuumetta. Että mä olin oikeastaan sen koko, niin kun mä pääsin kotiin, niin aika lailla viikon kipeänä. Okay. Silloin en niin kuin oikeastaan reidannut mitään muuta kuin makasin ihan suoraan sanottuna niin kuin vaan sen melkeinpä viikon. Joo. Et tuli kuumetta ja flunssaa ja oli kyllä tosi voimaton olo. Joo, sitä on kyllä hirveästi liikkeellä ja niin kuin tuossa puhuttiin ja niin kuin kuvattiin, että siellä Olympiassa, mitä katsoin nuo niin kuin ulkomaalaisetkin ihan openiukotkin, nehän sanoo, että moni niin kuin tuli kisaviikolla siellä, niin sai joku pöpöä. Joo. Että kaikki oli niin kuin kipeänä. Joo, ja tosi moni tullut just sen jälkeen kipeäksi, niin kun on päästy kotiin, niin on tullut kipeäksi. Siellä on joku kiertänyt pöpöä nyt. Siis vähän näyttää siltä, joo. Miten sulla kisavalmistautuminen, menikö sulla niin kuin sinne loppuun saakka meni hyvin, se kuntohan näytti hyvältä siinä. Menikö se niin kuin silleen, kun sä puhuit, että tulisi niin kuin parasta, mitä on ollut, niin olit sä tyytyväinen siihen, niin kuin, mitä sinne lavalle sä sai? Kyllä mä olin tyytyväinen. Et meni tavallaan siihen, että ei jäänyt yhtään semmoinen, että tavallaan joku meni huonosti tai meni ei kunnollisesti, ei. Joo, ei. Kunto ja vapaa-ajalla meni tosi hyvin. Et enemmänkin nyt sitten tavallaan kiva, kun pääsee tuonne Arnoldiin, sinnehän ei ole enää kuin 7 viikkoa. Niin pääsee taas sitten, koska nyt oli enemmän semmoisia, mihin mä en ollut niin tyytyväinen, oli vaikka mun luukki ja vähän poseeraaminen myöskin. Joo. Niin tommoset asiat, niin mä pääsen niitä sitten toivottavasti korjailemaan tonne. Niin oli hyvempi aika, niin vähän niinku ehkä se muisti siitä hommasta. Joo. Jatkuuko sulla se niinku valmistautuminen nyt suoraan? Tietysti kun olit kipeä, niin vähän hölläs varmasti ja lepääs, mutta jatkuuko se käytännössä se preppi nyt siitä suoraan sitten vai? Joo, että heti siinä oli oikeastaan niin kuin melkein 3 viikkoa oli, että oli se kipeilyviikko ja sitten oli pari kevyempää viikkoa. Joo. Ja sittenhän tuli se tieto tuosta Arnoldista. Joo. Ja oikeastaan heti silloin, kun se tuli se tieto, niin kyllä minun oli aloitettava tämä reppi. Että paino oli silloin, kävin sitten vaalla, niin 77, että semmoinen 6 kiloa. Joo. Onko siinä mitään niin kuin painoluokkaa naisten siinä? Ei ole, ei. Mutta että mulla on se niin kuin siellä 7-1 kujakoilla se suunnilleen 7,5, niin siinä suunnilleen niin tietää vähän, että mitä tästä nyt pitäisi vielä saada pois. Niin. No mikä se on niin kuin tavoite sinne, jos miettii, että jos kunto oli, niin kuin oli tyytyväinen, että esiintyminen olisi se, niin kuin, että lähti parantaa sitten, oliko siinä jotain hermoilua vai mikä se tuntuu, että sitten... Siinä oli ehkä vähän sitten semmoinenkin, että me ensimmäisenä sanottiin, että teillä on hyvin aikaa ja sitten yhtäkkiä olikin, että nyt te menette jo lavalle. Okay. Mulla jäi tämmöisiä niin kuin, tavallaan ihan, mitkä ei vaikuta sitten muun kuin tavallaan siihen, että kun itse katsoo, niin jotain, tiedätkö, että hiukset jäi harjaamatta. Semmoinen hätäily tuli semmoinen, sen takia. Niin, tai että tavallaan, ja sitten kun mä olin jo sillä puolella, niin sitten ei enää saanut hakea niitä. Ja, että se oli enemmän järjestäjän puolesta vähän sitten. Tai että mäkin olisin voinut saman tien sitten harjata, kun mä pääsen päkkärille. Koska ikinä ei voi tietää, että aina pitää olla niin kuin askeleen edellä, että mä olin nyt ehkä askeleen jäljessä. Että itseäni tästä niin kuin... Kävikö sinä muilla sitä samaa sitten vähän, että siinä oli? Eihän tavallaan eikä kukaan tuommoista niin kuin tiedä muuta kuin minä itse. Sitten, että mä en ottanut vesipulloa sinne. Ja sitten siellä ei ollut vettä. Ja mun olisi pitänyt, niin kuin, nyt kun oli vähän kuivempi kunto, niin huomasin sen, että mun olisi pitänyt ehdottomasti juoda vähän vettä ennen kuin mä menen lavalle, koska nyt mä menin niin kuin, silleen, että mä en ottanut yhtään vettä. Okay. Niin huomasin, että mä vähän ehkä horjun niissä poseerauksissa. Tosi pientä, mutta minkä mä itse huomaan. Niin se on varmaan semmosena. Se raja sitten, kun se kunto alkaa olla kuiva, että missä, vaikuttaako se sitten, jos siinä niin kuin, ei se niin... Pienellä tähtäimellä varmaan sen esteen jontista haittaa. Niin ei tavallaan, että jos mä siinä niin olisin ottanut, että siinä olisi ollut hyvä ottaa vähän vettä. Mutta että sitten tämmöisiä niin pieniä omiakin niin mokkia ja tavallaan uusia tilanteita, että kun on vähän kuivemmassa kunnossa, niin mulla oli hirveän jäänä, kun mä tulin siitä ekasta vertailusta pois. Ja sitten kun siellä ei ollut vettä ollenkaan, niin oli vähän semmoinen, niin kuin, että no niin. Niin. Se lähinnä tietää ensi kertaa sitten, että valmistautuu, niin, kerää kaikki niin, mukaan. Mulla on kaikki ja oli niin. Kuinka kauan vaan aikaa sanotaan, että on niin mä oon valmis. Että tämmönen vähän semmoinen, mitä ei pitäisi enää tapahtua, mutta niin se vaan. Mutta aina tulee joku muuttuja, ikinä ei mene mikään niinku täydellisesti tuossa, ainahan sehän... Mutta toisaalta on ihan kiva, että ainakin on jotain niin kuin sitten taas, että tavallaan niin. Niin kuin, että oikein innolla odottaa, että nyt mä teen tämän asian paremmin. Ja tokihan aina pystyy niinku kuntoon viemään eteenpäin ja no kyllä, joo. Et koko kokonaisuutta. Miltä se tuntuu, 7. sä olit, eikö se ollut? 8. 8 nyt. Tuliko se niinku, silleen, jos sä mietit sitä kuntoa siinä, niinku, onko sinne Arnoldiin tulossa niinku samat?
Samaa ryhmää, joo, että kymmenenhän sinne on kutsuttu. Ja tota, et oikeastaan siinä on vähän niin kuin se top 10 olympiasta, joo. Okei, eli ne meinaa kaikki melkein tullessa? Melkeinpä joo. Okei, aika joo. Hyvin lähtee silleen, jos miettii niin kuin kehorakennuksen puolta, moni ihan skippailee sitä. Mutta eikö sinne ollut tehty ainakin ukkojen puolta, että niin kuin palkintorahoja on nostettu? Tehtiinkö tämä naisten puolelle? Ei ole tehty ainakaan vielä, joo. Okei, joo. Eli pelkästään niin kuin miehille openi, eikö se ollut joku 300 tonnia tyyliä älyttömiä? Joo. Ja nythän siinä on tullut miesten puolelle muutama lisää nimikin, mikä on ihan tosi tosi hyvä, että Nick Walker ja... Niin, tämmösiä niin kärkipääjiäkin niin. Ihan. No sillähän ne tekee se, että ne saa sille... Kyllä. Tuntuu, että se rupeaa kilpailemaan ja se olympian kanssa melkein pikkuhiljaa. Että... On. Mutta tota, kyllähän se mun mielestä niin kuin, oman näkemyksen mukaan, kyllähän se, niin kuin, se on ihan älytön, että minkä takia se naisilla on niin paljon pienempi se potti tavallaan niin yleisestikin kilpailussa silleen, että sehän... Kuitenkin samaan työhön sinne ihmiset tekee tavallaan, kun kilpailuihin valmistaudutaan. Mikähän siinä on sitten, onko se vaan... Mikä siinä sitten, en mä osaa sanoa. Ja kyllä mä tavallaan niin kuin tietyllä tapaa ymmärrän sen, että onhan se, niin kuin se kehonrakennus on se kuningaslaji, se on niin se, minkä takia sinne niin. Tullaan niin kuin kattoon, tai ainakin minkä takia minä menen katsomaan olympia joskus jatkossakin. Niin kyllä. Niin kyllähän mä haluan nähdä niitä isoja miehiä. Ja niin. On se tavallaan ihan erilainen panostus myös sitten siihen, kun että sille mä ymmärrän kyllä, että tavallaan niin. Niin kuin sinne kuuluu ne isot niin. Palkintorahat. Joo. Kyllähän se kuitenkin sitten hyvä, että ne rupeaa panostamaan, niin kuin, tai Arnoldihan on ollut aina iso kisa, eikö se nyt ole alkanut tulemaan niin kuin justiin sitä on Espanjassa ja missä muualla sitä on? Joo, että eri liiton kisahan on sitten, että itse asiassa Arnoldihan on eri liitoilla myöskin. Että okay, se Espanjan joo. Kisahan on sitten taas niin kuin IFBB:n kisa, niin. Että oikeastaan tämä Arnold USA on se, no totta kai kun se on USAssa, niin se on se ykkös Arnold-tapahtuma ja se on myöskin Pro-liigan kisa sitten, että okay. Arnold UK:han tuosta oli nyt 2 vuotta, mutta mä ymmärsin, että nyt tänä vuonna sitä ei enää pidetä. Joo, okay. Mutta että aika näyttää, että onko se vielä syksyllä, mutta se oli vaan tämmöinen 2 vuoden ilmeisestikin. Okei. Okay. Onko tarkoitus niin kuin tämän vuoden puolesta, onko se, oletko sä vielä ajatellut niin kuin olympiaa sitten, jos pääsee joo, sinne ja saa, niin että se olisi tavoite kuitenkin? Se sinne. Olisi tavoite, joo. Mutta että tosiaan niin kuin, nyt näyttää siltä, että tänä vuonna pitää kisata aika paljon, että niin. Sitä ollaan vähän niin kuin koko aika. Miten se menee jonkunlaisella dietillä? Oliko siinä muuttunut se karsintajuttu sitten kanssa jotenkin sinne? Joo. Eikö se ollut, että pitikö se voittaa? Niin joo, että nyt pitää voittaa. Sinänsä mä oon niin kuin tähän asti aina voittanut, mutta nyt tänä vuonna meillä on Euroopassa vain 1 kisa. Okei. Okay. Ja muutenkin aika vähän kisoja, kaikki muut on Jenkeissä, eli nyt mä sitten pohdin, että pitääkö lähteä jo tavallaan niin kuin katteleen, että lähtee jo toukokuussa hakemaan sitä paikkaa Jenkeistä. Niin, kyllä. Koska ainakaan yhden kortin varaan sitä ei sinänsä voisi ehkä jättää. Ja nyt kun tavallaan se pisteasia olisi ollut meille hyvä, koska kisoja on niin vähän, niin sitten olisi tavallaan niin kuin voinut vaan myös kisoja kiertämällä mahdollistaa sen. Niin, nyt, se pitää. On niin kuin, nyt pitää voittaa ja sitten tavallaan jos on vain 7 kisaa, niin myöskin sitten jos tavallaan joku ihan kärkinimikin saa useamman kisan, niin sitten se on vähän niin kuin siinä. Et kun sä näet sen listan, niin. Sä vähän jo tiedät, että... Niin, mutta kyllähän siinä moni varmaan taktikoi myös, että pitääkö sinun sitten revittää sitä roppaa niin paljon, jos siellä on niin kuin... Miten se sitten, voiko sitä ajatella silleen, että kyllähän sinne pitää kuitenkin parhaassa kunnossa mennä, jos haluaa voittaa. Sitten jos sä kyllä. Katsot, että siellä on niin kuin olympiavoittajat, niin sitten siinä... No en tiedä, eihän sitä tiedä ikinä, miten siinä käy. Niin, ei tiedäkään, joo. Mutta kyllä tavallaan sitten, että voittaa semmoisen, niin pitää olla lähtökohtaisesti niin kuin selkeästi parempi. Niin, kyllä. No, kyllä, joo, jos niin, että jos tavallaan niin kuin, jos puhutaan semmoisesta, että sulla on, että sä oot hallitseva niin. ja sä oot iso nimi, niin kyllähän se on vaan niin sitten, että tavallaan semmoisen voittaa, niin sit pitää olla niin kuin, se ei ole tavallaan, että no kumpi on parempi, vaan se pitäisi olla niin, että se niin kuin voitti. Se. Niin. Joo. No se on, sillähän se pitäisi olla niin kuin, jos hallitseva mestari on, kyllä. Että sä kuitenkin voitat se. Se olympia, kun sä nyt olit niinku 8. sijalla ja sä sanoit, että se kunto oli hyvä ja silleen kuivahko, silleen, että olit tyytyväinen. Varmasti tuossa lajissa, onko se niinku usein, että on oikeasti, että no, nyt mä näytin hyvää. No, tuleeko se usein silleen vai tuleeko siinä semmoinen, että vitsi, tänne ja tänne olisi voinut tehdä eri lailla tai vitsi, kun olisi ollut näin ja noin. No nyt oli ehkä ekaa kertaa sillä lailla, että mä olin kuntoon niin kuin oikeastikin, että mä ajattelin, että mä olin jo takahuoneessa sillain, okei, tämmöistä ei pitäisi tehdä, mutta pumppailin niin. Siinä ja katselin peilin kautta muita ja mä olin niin kuin sitä mieltä, että mä oon niin kuin ihan kärkikunnossa ja on edelleen sitä tavalla, kun mä katson kuvia, niin mä olin niin. Ja myös mun niin kuin jenkkivalmentaja Alena sanoi sitä, että hän olisi laittanut mut korkeammalle kunnon perusteella. Niin. Ja tavallaan se on nyt tosi lähellä jo sitä kireyttä, mitä oli 1 ja 2. Niin mä oon kyllä siihen niin. Tosi tyytyväinen. Ja sit kun mä oon kauhean tunteellinen ihminen kuitenkin, niin
kun yritin sitten vähän kisan jälkeen hakea semmoista, että no tuntuuko tämä missään, että mä en ollut siinä tavallaan top 5:ssä. Niin. Että koitan nyt löytää semmoinen joku surullinen, koska niin. Surukin on aika kiva, siis ei voi sanoa kiva tunne, mutta silloin sä tunnet jotain. Niin. Ja mä huomasin, että mä olin siellä aulassa, kuuntelin semmoisia musiikkeja, mitä siellä soi taustalla, kun oli naisten fysiikka menossa. Ja sit mä olin, että no yritän nyt löytää, että taas mä oon täällä ja tällä sijalla. Ja, mutta ei tullut mitään, ei tullut yhtä kyyneltäkään. Ja sekin kertoo siitä, että mä olin vaan niinku, tavallaan mä tein parhaani, se riitti tohon mihin se riitti. Niin. Eikä tavallaan niinku, se ei herättänyt mitään tunteita, hyvässä ja pahassa, koska on niin. Vähän urheilu on sillain niinku, tavallaan koukuttavaakin, että sitä kautta pystyy tunteen niinku, tosi isoja tunteita niin. Puoleen ja toiseen. Kyllä, ja tuohon kuulostaa enemmän siltä, että se alkaa olemaan vähän niin kuin silleen, että sä oot semmonen, siinä on se selkeä niin kuin niin sanottu ykköskärki, jolloin sä oot ihan siinä niin kuin rajalla vähän niin kuin koputtelee koko ajan. Ne vähän niin kuin, vaikka se kunto alkaisi olla, että se ansaitsis niin kuin hypätä sinne puolelle, niin se kuulostaa siltä, että se ne niin kuin vähän jossain vaiheessa, kun sä sinne teet, niin sitten ne heittää sinne puolelle. Tavallaan, että tietyssä määrin varmaan siinä just menee se, että onko siellä sitten tietyn maan kisaajat vähän niin kuin ehkä suosiossa. Onhan se ymmärrettävää, että jos Suomesta tulee, olitko sä ainut siellä tyyliin? Kyllä, niin kuin, ja siis tavallaan niin kuin tuossakin kategoriassa, ettei siellä montaa niin kuin ole muutenkaan, että mä oon pohjoismaista ainut niin. Ja tällä, ja vähän niin kuin, että Suomi, Venäjä, mikä tää nyt onkaan, mistä tää tulee. Niin, onhan missä se on? Sä kysyt jenkeltä, missä Suomi on. Niin, ja tavallaan se, niin, se, no, se on niin ulkopuolisena tulee sinne. Joo. Et se, mä luulen, että siinä on enemmän se, että siinä vaan vähän niin kuin ei pidä antaa periksi, niin jossain vaiheessa sitten. Sit saattaa olla, että sä katsotkin, että sä pääset sinne kärki ihan sijoille ja sit sä katsot, että tää kunto oli tavallaan sama kuin se oli jo, että olisi aiemminkin ansainnut. Mutta ehkä siinä pitää antaa se näyttö niin sanotusti siinä. Pitää antaa, joo. Ja että ainakaan vielä niin kuin en ole vielä luovuttamassa, että vielä ainakin yritetään. Ja, niin, että nyt ollaan tavallaan, mäkin koen niin, että ollaan aika silleen jo tavallaan lähellä sitä, niin nyt jos vaan pääsee seuraavat muutamat vuodet painaan täysillä, niin sitten on tosi niin. Sitten on ainakin tehnyt kaikkeensa. Niin, ja hyvä niin kuin niin hyvä pohjatyö tehty siihen, että ei mitään järkeä jos antaa periksi, kun se on niin lähellä semmoinen oikeasti niin kuin kunnon läpilyönti siinä, koska tuohan on jo tosi kova, että niin kuin maailman käreissä on tossa. On ja sitten jos se koko ajan niin paranee silti, niin eihän siinä ole oikein vaihtoehtoja muuta kuin, että jossain vaiheessa joku vähän lipsahtaa siitä tai sitten sä selkeästi pääset sinne, kun sitä oppii sitä ropaan tuntemustakin. Onko se tuntuu, että se yksinkertaistuu vähän, tai tuntuu, että se vähän niin kuin tuntee sen roppansa, miten se kuntokin saadaan sitten. Kyllähän se jo tavallaan, kun sitten saa opit tietää sen, että no mä pääsen tiettyyn kuntoon, että se ei ole enää niin kuin kysymysmerkki, vaan että se on jo tavallaan niin kuin enemmänkin semmoinen, että mä pääsen. Niin kyllähän sekin vie sua eteenpäin koko ajan tavallaan semmoinen, että sä luotat itseäsi ja tekemiseen ja siihen, että sä pääset tiettyyn kuntoon ja oot niin kuin tietystä ryhmästä, että sä oot siinä ykkösvertailussa ja että sä kuulut sinne. Että ei tavallaan enää tarvitse miettiä, että apua, mitä hän nyt on musta mieltä ja millähän siellä ollaan. Tuntuiko se silleen kuitenkin, että ekaa kertaa, kun siinä olympiassakin oli, että jotenkin se vähän kuin, kyllähän se on ihan selkeä, kun sanotaan lihasmuisti, myös semmoinen niin kuin kireeseen kuntoon pääsemismuistiropassa, eikö olekin, että sä pääset vähän niin kuin simppelimmin ja vähän helpommin se luopuu rasvasta, niin tuntuuko se, että se niin kuin menee vähän silleen, ei se kevyesti, mutta keveemmin tavallaan pääsee siihen, kun tietää, että minkä se prosessi vaatii. Niin kyllä. Verrattuna nyt, kun vaikka 3 kisaa sitten. Joo, ja ajattelen myöskin silleen, että tavallaan se irtiotto itsestä paranee koko aika. Niin. Että joo, että tavallaan ehkä niin kuin sinne pääsee myöskin, kun olet ollut tietystä kunnosta, niin helpommin pääset tiettyyn kuntoon. Mutta kyllä. Mä uskon myös siihen, että koko aika musta tulee parempi diettaa ja mä joka vuosi treenaan kovempaa ja niin. Että kaikki tavallaan niin kuin kehittyy. Kyllä. Että koko ajan, mikä on jännä tavallaan huomata, että oikeastikin siinä tapahtuu, että paitsi että joo, että täällä rakennetaan lihasta salilla, niin kaikki tavallaan osa-alueet kehittyy. Niin, semmoinen jotenkin se niin kuin järkevöityy ja semmoinen kaavalu aina naksahtaa enemmän koville. Sitähän se pitäisi olla sen kehityksen, eikä pelkästään se, että voimat nousee. Niin. Niin kuin ehkä herkästi sitä nuorempana just haetaan sitä kuormaa lisää kaikkea, mutta ajaako se tossa hommassa enää eteenpäin se, että sä rupeaisit miettimään vaan, että kuormaa ja toistoja ja kovempaa ja enemmän. Ja niin, sepä se, että se on sitten tavallaan ehkä se kokonaisuus sitten, mikä ja että kaikki osa-alueet kehittyy, niin sitten se pystyt olemaan lavalla kokonaisuutena paremmin. Niin ja varmasti oppii myös sitä sitten vuosien mittaan prepilläkin, että osaa vähän antaa myös höllää välillä, jos tuntuu, että se vaatii sitä. Se oli varmaan ihan ehdoton, ei nuorempana, että nyt lepää,
niin se on epänormaalia. Mm. Ellei ole kipeä. Niin, niin. Sitähän se on nuorempana, mutta sitten mitä enemmän reenivuosia tulee, niin tulee semmoinen olo, että vitsi, tähän auttoi. Mm. Musta tuntuu ainakin, kun oli flunssossakin, että sitten kun söi hyvin, niin sitten kun menee jumppaan, niin tuntuu hetkinen, että kulkee paremmin. Niin, niin. Vaikka mielessä ajattelee, että ei vitsi, nyt tää haittaa, että mä lepään. Mm. Se on omituinen. Että niin kauan periaatteessa pystyy lepää ja syömään ja tietää, mitä se, niin kuin, miten syö lepopäivää, reenipäivää, mitä reenaa, kun reenaa, niin kyllähän se etenee. Mm, niin etenee. Se ehkä liikaa sitä hakkaa semmoiseen rutiiniin pakottaa, ja sitten sillähän se kauhean kuormituksen tekee, varsinkin nuorena. On, on. Vaikka mun täytyy myöntää, että mulla on edelleen toi, että mun on tosi vaikea niin kuin sanoa, että mulla olisi tänään lepopäivä. Mm. Että kun mä tykkään niin paljon treenaamisesta, just tota, yksi tyttö kysyi multa, että millä mä oon motivoinut itteeni, niin mun ei ole tarvinnut ikinä motivoida itseäni. Että mulla on aina ollut motivaatio, mulla on motivaatio treenata ja mä uskon, että tästä siihen asti, kun täällä tallustelee, niin on motivaatio treenaamiseen, että siitä saa mun mielestä jotenkin niin paljon, että olisi ihan käsittämätöntä, että mulla olisi päivää, että mä en tee mitään treeniä. Niin, kyllä. Että mitä mä sitten tekisin? Tai miten tavallaan tyhjää elämä olisi, että mä kävisin töissä ja olisin kotona? Niin, kun se on se, saanut sen, se on se elämäntapa nimenomaan, just kun niin. Se ottaa siihen semmoisena, että se on se rutiini tavallaan, mikä pitää sen kaiken muunkin kasassa, kun sulla on se syömisrytmi ja reenirytmi siinä. Kyllä. Kyllähän se on mukana varmaan, vaikka se kisaaminen jossain vaiheessa, totta kai se jää joskus niin jää. Eihän se muutu se elämäntapa niin sanotusti. Ei, ei. Että kyllä tämä on niin kuin just sitä, että on elämäntapa, joka ei ole varmasti ikinä, niin. Ikinä pois. Miten sä koet, jos esiintyminen on se parannettava, mitä lähdet hakemaan siihen niin Arnoldiin, niin mitä sä koet sen kunnon osalta? Onko siinä jotain, mitä selkeästi lähdette painottaa? Nyt tietysti 7 viikkoa, jos on aikaa. Niin kehityksen mahdollisuudet rajalliset, mutta kyllähän siinä pystyy niin kuin jalostamaan pystyy pakettia paljon. Pystyy tavallaan semmoisia pieniä yksityiskohtia, että just edelleen mitä saa niin kuin parantaa on se pakaran alaosa, että sinne saisi vielä tavallaan sitä niin kuin hermotusta lihakseen, mutta toivottavasti vähän vielä kireämmäksikin sieltä, että se erottuvuus saisi olla parempi, että tämmöisiä niin kuin pieniä asioita. Niin, eli tavallaan kun katsotaan anatomisia asentoja, niin. Vaikka että se on niin kuin ryhdikkäämmän näköinen. Joo. Joo. Tuntuuko se, että se selkeästi nyt otti vaikka viime vuoteen sitä muutosta, kun puhuttiin siinä podcastissa, että sä rupeaisit niin vaikka pakaralle tekemään semmoista kohdistetumpaa tietyllä liikkeellä. Tuntuuko se, että kun sä vertaat kuvia, niin sä oot niin kuin huomannut, että se on parempi nyt se on muutos. Se parempi, mutta toki niin kuin nyt mun taka-asento on esimerkiksi muutettu, koska mä oon saanut siitä niin paljon palautetta, että mun pitää olla pystymässä ja näin. Niin. Niin mä itse tykkään henkilökohtaisesti enemmän siitä mun enemmän pyllistämisestä, mutta että mä tiedän, että mä oon siellä silmätikkuna, että päätuomari hakee, että jaahas missä asennossa Pajulahti ja jää se pyllistää seuraava. Niin, mä tiedän, että mun on nyt oltava siellä suorana, niin. Joka sitten vaatii sen, että sen pakaran pitäisi olla niin kuin kymppi. Niin, että saa aika paljon paksummaksi saada se korostu, jos sä oot suorana tai kumarassa. Joo. Siinä joku bikini-asentojenkin, kun sä kumarut, niin sehän korostaa, vaikka pakara olisi oikeasti pieni. Kyllä. Eli lantion kulmallahan sitä saa muutettua, mutta sitten jos sä naisenakin seisot suorassa, niin se on vähän erinäköinen se kankku kuvassa. Joo. Et sen takiahan siinä tulee varmaan ne asennot. Mutta eikö teilläkin ole se pitää se anatominenkin, sun pitää seistä ihan suorassa? Niin kyllä periaatteessa pitäisi jo seistä, mutta aika monillahan on niin kulmia eri suuntiin ja totta kai mikä tavallaan sopii kenenkäkin fysiikalle parhaiten. Niin. Onko siinä joku selkeä sääntö, sit, kun sä oot siinä, jos siinä sä oot sen, vaikka joutunut sen asennon suhteen, niin pakaran suhteen muuttaa, niin onko siinä joku semmoinen, että ne selkeästi sit, jos sä kumarut liikaa, niin siellä heti sanotaan, että... Joo, mä saan sit heti sen miten ne se sanoo? Sanoitko ne niinku kierrosten välissä, että se ei ole suorassa? Ei, että tavallaan sehän on vaan niinku tavallaan one shot, eli meillähän on vaan se aamukisa, ja kisa on sitten käyty fysiikan osalta. Niin. Että sen jälkeen ihan sama, mitä mä tekisin, niin sitä ei kuitenkaan enää arvioida fysiikan niin, suhteen. Mutta että sitten kisan jälkeen hän saa palautteen just päätuomarilta, niin että siinä sitten hän lähettää aina mulle kuvia ja verrokikuvia ja edelleen suoremmassa. Ja sitten tavallaan, jos se on toistunut useamman kerran, niin kyllä mä tiedän, että hän muistaa sen. Niin. Että mitä mun pitää korjata. Ja sitten jos en mä korjaa sitä, niin totta kai ihan sama, jos miettii omia valmennettavia, jos mä oon sanonut monta kertaa, että teen näin, ja sitten kun se vaan jatkaa samaa, niin on vähän silleen, että olkoot. Niin, että sitten ne vaan suoraan rokottaa sua siinä. Niin. Eli se on vähän niin kuin se on tavallaan oma niin vika, jos ei sitä lähde korjaa. Niin. Eli se on selkeä sitten tuommoista pienet, että nyt pitää vaan kuunnella, vaikka se vähän ärsyttää. Niin. Totta kai se, jos sä mietit, että selkeästi paremmalta näyttää sun mielestä tietty kulma. Niin, tai siis nythän ei auta mitään muuta kuin kehittää sitä pakaraa. Niin. Koska kyllähän siis se asentohan olisi, niin kuin sanotaan näin, että parempi.
Mm. Et kun se on suorana, että kyllähän se niin kuin näyttää paremmalta, mutta että sittenhän siinä tavallaan niin kuin niin. Se pitää olla siellä pakarassa, pitää olla lihasta ja kireyttä. Niin, kyllä. Joo. Onko sulla niin kuin nyt selän kanssa ollut mitään ongelmaa? Pystyt sä ruveta vaikka vielä, rupeat sä, kun puhuttiin vaikka kyykystä ja velosta, pystyt sä ruveta ottaa niitä siihen, vai rupeat sä vielä tässä vaiheessa? Niin kuin en mä tässä vaiheessa, ja nyt tavallaan kun noin vähän kisaan niin aikaa, niin nyt me tehdään aika lailla samoja treenejä, mitä tehtiin olympiaan, niin. Ettei oikeastaan ota mitään niin kuin uusia juttuja. Niin, kyllä. Ja mulla on kuitenkin nyt uusi vapaa-ohjelma, mikä mun pitää saada tästä hanskaan, niin että treenin puolelta aika lailla samalla, mitä mentiin olympiaan. Niin, mutta eli selkä on niin kuin silleen kunnossa, mutta toisaalta sitten tästä vaiheessa ei kannatakaan nyt ainakaan alkaa mitään. Niin, eli se mikä toimi, se kaava selkeästi, jos se kunto oli parempi, niin jatkaa, niin miksei se paranisi? Kyllä, joo. Jos vaan roppaa tavallaan, kestää sen vielä sinne. Niin. Miltä se tuntuu tällä hetkellä, nyt kun on parantunut lentsusta, niin onko se ollut ihan hyvä? On ollut, joo. On joo. Tuntuu, että tulee hyvää ja niin kuin vaste hyvää siihen. Kyllä, joo. Kyllä. Miten se tässä vaiheessa, muuttuuko se, vaikka kun sä oot matalilla energiamäärillä olympia vetänä, niin tuleeko siinä välissä jotenkin, että syvää vähän enemmän, vai miten se homma niin kuin jatkuu 7 viikon ajan? No nyt tavallaan on ehkä ihan pakko vaan palata siihen ennen olympia olevaan diettiin, tai niin. Palasinkin, koska kyllähän mä tuosta niin kuin joulumaa oon syönyt täysin vapaasti, niin. Ja sitten tavallaan kun on, niin kuin tuun siitä, että treenaan useita tunteja päivästä ja dietti on tietty, tuun siihen, että makaan vaan sen viikon ja syön, niin kyllähän siinä niin kuin on sitten. Se ottaa nopeasti, että sehän on niin kuin tavallaan tärkeätäkin, että sitten niin. Että pikkuhiljaa lähtisi nostamaan niitä. Mutta sitten taas tuolta näin pienellä aikavälillä, että saa siihen jonkunlaisen palautumisenkin väliin, niin koen, että sitten toi oli ehkä hyvä juttu mulle ja hyvä juttu päälle ja kropalle ja kaikelle. Kyllä se varmaan jouluruokakin maistui nyt. Kyllä se maistui, joo. Mites tuo, niin kuin, aika monestihan niin kuin kisaajat, naisten ja miesten puolella, kun tuntuu, että kun on vetty se preppi vaikka ekaa kisoihin, niin monesti tuo on ihan hyvä aihe silleen ottaa, kun se monihan sitten, ihan kun ne odottaa sitä päättymispäivää, että se niin kuin koston kanssa syö, semmoinen rebound-efekti, mistä puhutaan, niin sehän on tosi niin kuin vaarallinenkin keholle. Siis sehän on vaarallisempi, että kun sä sanot, että dietti on niin vaarallista niin. Terveydelle, niin sehän ei just ole. Ei, ainakin niin kuin just tavallaan kaikki verikokeet ja muut, mitä munkin valmennettavat käy ottamassa, niin parhaat arvot tehdään silloin ennen kisaa. Kyllä. Melkeinpä. Et silloinhan on oikeasti, niin kuin, me syödään tosi terveellisesti, syödään säännöllisesti, kaikki vitamiinit on siellä ja kroppa on niin kuin terveestä. Sillä tilassa, että meillä ei ole ainakaan ylipainoa, niin, koska sittenhän helposti, sehän on oikeasti just niin kuin sanoit, että sehän on melkein se vaarallisempi asia, niin. että sitten kisan jälkeen syödään kaksinkäsin ja, niin. Ja että yhtäkkiä sen. Paino nousee 10 kiloa, verenpaine nousee, kaikki, siis sehän on, niin. Miettikää missä tilassa se kroppa on silloin, että niin. Sehän on se vaarallinen asia. Niin varsinkin, jos se miettii, että siitä on nesteitä vejätetty ja sitten siinä on just no, yleisesti varmasti naiset vaatii aerobista aika paljon, voisin kuvitella, niin kuin tolleenkin niin, olet auttanut kilpailuihin, niin eikö ole varmasti, että vaatii enemmän aerobista, niin isot aerobismäärät ja liikuntamäärät, ja sitten kun jos se loppuu siihen, että vähän aerobinen jää pois, reenit jää pois, sitten vähän niin kuin syö, että no nyt mä syön, että ei tämä paha ole, mutta kun sitten tavallaan se niin kuin kumuloituu kaikki haitat siitä, kun kaikki jää pois ja kaikki menee niin kuin huonoksi, niin sillä saa kyllä haittaa itselle, ja sillä mä kokisin, että ehkä se on tuo kisa preppihomman se, millä ihmiset saa varmasti sen niin kuin jotenkin ongelman itselle siitä, että tämä ei ollut mun juttu, ehkä jos siinä palataan niin kuin väärin, että se on aika kriittinen vaihe siinä just, että on. Varmasti niin kuin opastat ihmisiä siihen. Että on, mutta ainahan se niin kuin itsekin tiedän sen, että myöskin vaikka tavallaan se tiedät, miten se pitäisi tehdä, niin se ei aina menekään ihan niin. Ei. Vaan yhtäkkiä tuntuu, että maailma on niin kuin auki ruoan suhteen. Niin no, onhan se täytyy varmaan syödä niin kuin kaikkea mahdollista, ihan kun se olisi niin kuin just loppumassa se ruokamaapallolta. Niin. Mutta siinähän tekee just itselleen niin kuin karhun palveluksen. Et sit tavallaan niin kuin siihenkin tietysti ajan kanssa pystyy oppimaan, jos tuntuu, että se ei heti. Jollain se on niin kuin tosi helppoa palata siihen ja tavallaan mennä se täydellinen reverse, mutta ei kaikilla. Et kyllä mullakin on niin kuin tosi niin kuin täytyy myöntää, että se ei ole ollut niin kuin helpoa juttu, että sitten kun se selkeä, että se onkin hyvä, että tavallaan on heti joku seuraava päämäärä, sitten se on helpompaa. Kyllä. Tai esimerkiksi tämmöisenä vinkkinä, että sä sovit jokut kuvaukset viikon päähän. Niin, ei voi heti lähteä lapaista. Niin, niin. Niin, periaatteessa ihan hyvä sen takia, että siinä on kontrolli. Niin, niin, ja sitten just kun tavallaan se seuraava viikko on tosi tärkeä. Niin, ja sitten tavallaan, kun sä oot jo syönytkin sinne niin sitä puhdasta ruokaa ehkä vähän enemmän, niin sitten silloin viikon päästä ei olekaan enää niin hirveä, että nyt pitäisi syödä kaikkea. Koska
Eikö, kyllähän se on niinku kilpailun jälkeinen aika on paras aika myös niinku kehitykselle, mm-hmm. kun ruokkii järkevästi sen ei niinku ylisyömällä. Kyllä. Sehän tavallaan samalla tahilla, mitä se on kiristynyt, niin se lähtee paineistumaan se roppa tiettyyn on. Pisteeseen varmasti. Minkä verran sulla esimerkiksi tulee, jos sulla on niinku kisapreppi, jos ohi ja sä lähdet siitä syöttää sitä, teet sä niinku reverse diettinä vai miten sä otat se, jos sulla on kilpailu nyt yleisesti mm-hmm. vaikka olympia ohi ja sä et lähtisi kilpailemaan. Niin miten sä palaat siitä? Kyllä mä aika lailla palaan siihen, mitä mulla on ollut niin kuin sitten suoraan kisan jälkeen. Että toisaalta tietysti niin kuin, tai ennen kisaa, että parempi sitten, niin kuin, no esimerkiksi niin kuin heti tulee maitotuotteet ja marjat ja pähkinät. Että mullahan on niin kuin, mä syön pähkinöitä vapaasti, hedelmiä vapaasti. Joo. Niin aika lailla siihen mä niin kuin sitten meenkin. Niin, että palaa normaaliin. Niin, palaan aika lailla normaaliin. Et mä huomaan, että se toimii mulle paremmin, koska sitten jos mä menen hitaasti, niin sitten mulla helposti tulee niitä mielitekoja, että nyt tarvii tuota ja tätä. Että se tavallaan mun pitää heti niin kuin saada itselleni niin kuin se solu täyteen. No mutta kyllähän se varmasti myös on, että siihen niin kuin vähintäänkin ylläpitoenergiamäärään pitäisi päästä heti, että se normalisoituu. Eihän siinä ole mitään järkeä silleen sitä reverseä varmaan tehdä, että sä niin kuin palaat 100 kaloria kerrallaan. Sä niin kuin kärvistelet turhaan. Mutta se taas, että lähdetään niin semmoiseen ylienergian syöntiin, niin sehän pitää tehdä hissuksen tietysti. Se pitää tehdä. Varmaan niin kuin, tuostahan on paljon eri koulukuntia, että miten on. Jotkut sanoo, että hidas reverse, mutta mun mielestä siihen se on ehkä semmoista itsensä kituuttamista vähän. Niin sekin varmaan just vähän niin kuin yksilöstä kiinni, että joillekin sopii tosi hyvin ja joillekin taas, niin kuin, että tämäkin on ollut niin kuin ehkä semmoinen tyyli, mikä mä tiedän, että tämä sopii mulle. Ja tämä on myös ehkä niin kuin, tavallaan tämä koko kokonaisuus, miten on löytänyt, että tekee asioita, on myös edesauttanut siihen, että mä oon tätä tehnyt näin pitkään. Kyllä. Että ei ole missään vaiheessa tullut semmoiseksi, että ei taas tätä ja taas tota. Että, niin. Että se ehkä niin kuin, tämä systeemi on toiminut sitten mulle. Niin. Vaikka ei voi sanoa sitä, että on paras mahdollinen, mutta ainakin niin. Sitten... Sehän on mahdollista sanoa, mikä on paras, mutta eri niin. Tyyliä kun koittaa, niin varmasti semmoinen, mitä enemmän kokemusta, niin sitä tavallaan suoraviivaisemmin tietää, mihin palata, että se normalisoituu. Mutta sitten jos puhutaan vaikka ihan ison painon pudotteesta tai ekaa kertaa vaikka niin kuin edes dietanneesta, kuka haluaa kireämpään kuntoon, niin kyllähän se kannattaa hissukseen palata, että se ei sitten lähde... Niin kuin laukalle heti siitä. Kyllä. Eli vuosien mittaan varmaan tulee siinäkin se, että sä vaan tiedät, mikä nyt on tähän on hyvä palata. Mm-hmm. Varmaan se niin kuin kokemus siinäkin poikki, että siinä tulee se semmoinen kehon kuuntelu. On. Varmaan eniten. Joo. Ja itsellä ehkä se, että tavallaan, että huomannut, että mun kroppa tarvii aika paljon hyviä rasvoja. Mm-hmm. Ja silloin kun ne on siellä, niin silloin tavallaan niin kuin, mun mielestä se koko homma pelittää niin kuin globaalisesti paremmin. Et sekä niin kuin offilla että kisakaudella. Niin kyllä. Minkälainen sulla on niin kuin voimatasoissa eroa se sitten, kun se täyttyy se roppa? Huomaat sä selkeästi suoritustehossa eroa? Ei itse asiassa ole hirveästi. Niin, että aika samoissa? Aika samoissa. Et silloinhan mä tavallaan niin kuin huomaisin, että jos on dietannut ja sitten mä pitäisin tankkauspäivän, niin sitten johonkin, kyllähän se vaikuttaa, niin kuin jos lähdetään hakemaan niin kuin ykköstä. Joo. Niin kyllä mä tietäisin tavallaan, että jos mä nyt voimanosta kisaan, niin yksi päivä tankkausta ja kisa, niin silloin mun ykköset on paremmat. Kun nyt tästä vaan. Niin totta kai. Niin, mutta sitten tavallaan semmoiseen niin kuin tähän reenaamiseen niin ei suurta eroa. Joo. Onko sulla semmoinen niin kuin se dietti ruokavalio, onko se semmoinen vähän hiilihydraattinen vai miten sä niin kuin syöt? Joo, vähän hiilihydraattinen on. Kalaa syöt paljon, viimeksi sä puputit tuossa ainakin seitä. Joo. Kalaa syön paljon ja pitäisi vielä syödä ehkä enemmän, että et kyllä niin kuin huomaan sen esimerkiksi, että nyt tällä dietillä, kun että mulla on siellä kerran päivässä seiti, niin se teki ison muutoksen. Eli Joo. Jos sitä seitiä olisi enemmän, niin mä luulen, että tulisi vielä isompi muutos. Niin. Että siinä on niin vähän kaloreita ja se on arvoiltaan kaikki asiat tosi hyvät siinä. Se on täysin rasvaton oikeastaan. Sepä se, joo, niin se olisi niin kuin tosi tosi hyvä, jos sitä pystyisin syömään enemmän. Eli se olisi semmoinen ehkä tavoite. Mutta muutenhan siinä on sitten kanaa, lihaa, salaattia, oliiviöljyä. Niin. Kananmunavalkuaisia, että siinäpä se... Okei, eli sä et niinku hiilihydraattia, että se on periaatteessa niinku semmoinen rasvaproteiinipohjainen alkoholi. Okei. Ootko sä koittanut niinku hiilihydraattia, onko siinä joku ero selkeästi, että se ei niinku sulla tunnu, että se toimii siinä kiristelyssä, vai mikä siinä on, niinku, että sä oot päätynyt tuohon? Joo, se niin kun, aikoinaan jo, siis nuorempana, toki nyt en ole koittanut, eikä koe, että nyt on ehkä aikaa lähteä koitteleenkaan, että nyt kun on löytynyt tämmöinen tietynlainen hyvä systeemi, niin nuorempana koitettiin, että oli hiilihydraatteja ja sitten niitä lisäiltiin ja että nyt keho yhtäkkiä käynnistyy, mihin se nyt olisi käynnistynyt. Mutta että aina huomasi tavallaan, että sitten kun on selkeästi vähemmän hiilihydraatteja kuin proteiineja, niin sitä alkaa vasta jotain tapahtua. Joo,
Et kyllä se on ollut niin kuin mulla ehkä aina niin, kuin niin päin, että silloin jo. Mm. Se on niin, hyvin oppinut käyttää sitä. Luulisi kuitenkin, kun sulla on lihasmassa iso naiseksi, että se aika hyvin niin kuin vaatisi sitä hiilariaksi. Mm. Tankkaatko sä kilpailuihin, miten työ niin kuin tankka sitten nyt? Mä en tankkaa ollenkaan. Eli sulla oli, niin kuin puhuttiin, että sä menet sä niin kuin samalla kaavalla käytännössä, että nesteen kanssa puljetaan. Joo, nesteet ja suolet pois. Ja, okay. Ja sitten mä oon niin kuin just syömättä sen kisa-aamuun ja sitten niin, vaan lavalle. Okei. Okay. Pysyykö sulla sellainen lihaspaine kuitenkin, vaikka sitä ottaa siitä pois? Kyllä mulla pysyy tavallaan niin kuin tarvittava tonne. Et kun mä oon kuitenkin niin kuin, ja mulla on paljon lihasta. Niin se paksuu. Että se ei ole niin kuin se, että mulla on niin kuin lihaspaksuutta, niin se ei oikein tavallaan niin kuin, että vaikka olisi, että sitten ehkä helposti jos mä alkaisin tankkaa itseäni, niin mikä siinä on tavallaan, että sitten tulisi vähän nesteiseksi tai sitten tulisi aika ison näköiseksi. Niin. Tuohon niin kuin karkeloon, että toi on niin kuin ainakin vielä niin, sillä varma tapa. Niin, että vähän niin kuin tuohon kategoriaan kuitenkin varaa niin kuin tulla vähän tyhjänä ja kireempänä mieluummin kuin... Joo, kuin yhtään, että olisi niin kuin, että tarvitsisi miettiä, että mä tarvin kokoa. Että parempi vaan, että niin kuin jopa vähän tavallaan siitä lihaskoosta sitten. Joo. Että tärkeämpi olisi se kireys tuolla. Joo. Lasket sä energioita, vai onko siinä semmoinen niin kuin tietty joku määrä, miten sä... Mä en laske. Mä en laske mitään. Eli se säädät sä niin jotain rasvan määrästä, kun se on energialähteinen, niin onko siinä joku, että sä laitat tavallaan fiilispohjalla sen, vai miten se menee siinä? Mä laitan oliiviöljyn fiilispohjalla, että sitäkään mä en säädä mitenkään. Eli käytännössä se on niin ketoosissa sulla varmasti roppasti, jos sä oliiviöljyä ihan niin kuulla käytät. Se on hyvä. Tuntuu varmaan ainakin, että vireystila on varmaan tasaisempi, kun vähän energiaa tulee, niin kyllähän se ketoosi sen tekee. Että... Joo, joo, että sekin saattoi vaikuttaa siihen, kun tosiaan kun kisan jälkeen on sit syönyt niin, että mä olin aivan poikki. Mä vaan makasin ja mä nukahtelin joka paikkaa että sekin varmaan, että kun sinne totta kai kun tulee niin kuin hiilihydraatteja ja sokeria ja kaikkea mahdollista yhtä tietoa. Niin kuin... Joulukinkkua mättää, niin sitä on ihan maha ojossa heti ja ihan kaalaseen olo. Mutta ei se kaikille sovi, sen takia jokainen on niinku yksilö, varsinkin naisten kanssa on tosi tarkka, että ei kaikki vaan vastaa siihen hiilariin niin hyvin. Isoilla ukoilla, kellä on lihasmassaa paljon, niin ne yleensä antaa myöden aika paljon oikeasti kehonrakentajille. Niin on. Ne syö tosi isoja määriä ja se niinku vastaa siihen, kun se imee sen lihas. Ja kyllä naisillakin joillain on, että on mullakin niinku naisia, että ne saa syödä ihan loppuun asti kunnolla hiilareita ja niin, tarvitsee aerobista. Me ollaan kaikki niin erilaisia. Ja toki varmaan kaikki vaikuttaa tavallaan, mitä me ollaan tehty. Et kun mäkin olen reinannut aina aika paljon ja syönyt vähän huonosti koko kasvujen, niin varmaan kaikki tämmöiset vaikuttaa. Niin. En tiedä. Niin, kyllähän se on semmoinen, mitä on pohjustettu siihen vuosien mittaan tavallaan, että se vaikuttaa jossakin. Mutta kyllähän se toimiva kaavan löytäminen jokaiselle niin kuin ruokavaliossakin, vaikka valmennettavan näkökulmasta, kun mietit, niin ei mun mielestä semmoista voi silleen, jos joku sanoo, että mä haluan valmennuksia, että mä haluan olla 8% rasvoissa. Mm. 6 kuukautta. Et sä voi sanoa kellekään, että 6 kuukautta niin sä oot siinä. Niin. Koska joillakin keho ei vaan vastaa, vaikka jos tää on laiminlyöty. Se vie tosi kauan, että sä vaikka valmennettavan kanssa pystyt niinku oikeasti, että nyt kun mä säädän tän, niin sä menet tohon. Mm-hmm. Ei se ole silleen, että se on semmoinen, tiedät sä, että sä... Ei, että nyt taikasauvasta ja niin, viime. Se on niin, kankkusäikeillä rannalla niin sitten. Et jos se olisi niin yksinkertaista, että siinä olisi vaan kaava, että tämä määrä hiilaria, tämä määrä protskua. Mm-hmm. Tämän verran reenejä, ja, niin sehän olisi tosi yksinkertaista. Kyllä. Se on, koet sä itsekin, että se valmennushomma on semmoinen niin kuin prosessi tavallaan, että sä vähän saat sen palautteen, niin sitten se... On, se on nimenomaan prosessi, ja tavallaan, että löydetään sille just ne niin toimivat asiat, ja joskushan, että pitää muistaa sekin, että joskus on ihan hyvä asia, että joku asia ei sitten toimikaan. Että se niin testataan, ja se ei toimikaan, koska siitähän sitten tavallaan nähdään, että että oho, mäkin tehnyt tosi monta erilaista diettiä ja kaikkea testiä, ja tavallaan nähnyt, että okei, no toi nyt ei toiminut, tai, ja niin kun, että niistähän oppii, ja tavallaan sitten pystyy myös niin kun, taas testaan seuraavaa, että niin myöskin... Niin kun, mutta tietysti jos ei ole sellainen valmistautunut siihen, että nyt heti ekoissa tai tokissa kisoissa on se täydellinen niin paketti, niin sitten se voi tulla yllätyksenä. Mutta oikeasti nekin on niin kuin hyviä juttuja, että sinne tulee myös niitä semmoisia, että no, tämä nyt ei ollutkaan paras mahdollinen. Että niin, mennään tuohon edelliseen tai testataan nyt tätä. Kyllä, että se on semmoinen oppimisprosessi. Nimenomaan prosessi. Kyllä, ihan sama, jos sä lähdet itsestään opettelemaan keholla tai jonkun avun kanssa, niin kyllähän se ottaa omaa aikansa, että se lähtee osumaan. Että kyllähän siinä antaa myöden paljon, jos on kova urheilutausta, niin yleensä se on vähän epäreilu hyvä se vaste ihmiselle. Että jos siihen tulee joku yleisurheilija sulle asiakkaaksi, niin kyllä se aika hyvin vastaa kaikkea. Että sehän on silleen, että se toimii kuin höyryjunaa se roppa. Mutta sitten jos siinä on vähän niin kuin lähetään, että mä haluan nyt ruveta tähän panostamaan, niin ei se tarkoita, että ei olisi mahdollista saada hyvää kuntoa. Mutta
ottaa se aika saa. Ottaa, ja ensin pitää tavallaan, eihän semmoiselle voi antaa samaa niin kuin määrää treeniä vaikka kuin jollekin toiselle, ja että tavallaan jos lähdetään ihan nollista, niin pikkuhiljaahan pitää alkaa kasvattaa sitä kuntoa, että pystyy niin, vetämään ne treenit läpi, ja että se on nimenomaan prosessi jokaisen kohdalla. Niin, ja sitten se tahtoo tuossa kuntosaliharjoittelussakin olla niin kuin sunkin tasolla varmaan se, että niin sanotusti se työmäärä kovissa työsarjoissa, se vähän niin tulee jopa alaspäin sitten vuosien mittaan. Mutta sitten jos sä laitat se aloittelijalle, että tee yksi sarja tuossa kovaa, joo, niin sitten se miettii, että ei mulla ole paikat kipeänä, huono reeni. Niin, että se, alkoiko se reeni? Niin. Koska se alkaa? Niin, että jos sä sanot se edistyneelle, että tee kovaa sarja, niin se on tosi kovaa. Tai sitten jos sä sanot aloittelijalle, niin se ei välttämättä saa tuntua sitä. Ei. Niin se on myös paljon, miten se irtiottokyky. Joo, ja sitten se, sekin niinku ajan kanssa vaan niinku kasvaa. Et niin. Joka vuosi voi katsoa vuoden taaksepäin, että no, niin. Et nyt pystyn taas vähän enemmän saamaan tässä irti itsestä, niin että nyt riittääkin yksi sarja tähän kuin vaikka vuosi sitten tai kolme vuotta sitten kaksi. Niin joo, ja sitä kautta se myös mun mielestä aina muokkaantuu se tarve syö ja säätää syömistä, miten saa reenistä irti tehoa, mitä se tarvii sitä ravintoa. Ja, kyllä. Et sen takia se ehkä on semmoinen nouseva myös niin kuin se teho reenitehon määrä ei määrä, niin kuin, tai siis ei reenin määrä, mutta tehon määrä enemmän, ja sitten ruuassakin, että mieluumminhan sitä pystytään porostamaan ylös, kun osataan ottaa tehossa irti. Kyllä. Eikä suoranaisesti vaan laiteta syömään vähän liikkuu paljon, mitä ehkä omiin päin tehdään just vaikka kun vuosi vaihtuu. Joo, ja sekin ehkä pitää muistaa, että silloin tavallaan kun aloitetaan treenaaminen, niin ethän se pysty treenaamaan tuo niin kovaa, että ne kalorit pitäisi olla ihan järkyttävissä lukemissa. Niin, että mietitään, niin kun mäkin olen vaikka aloittanut, niin ei todellakaan, että nyt kun katsoo sitä treeniä taaksepäin, niin sehän on ollut vähän vaan heiluttelua salilla. Ei tavallaan, niin kuin, ettei myöskään ajattele liikaa sitä, että nyt kalorit pitää olla hirveän isot, koska kyllähän sekin taas sitten kuluttaa kehoa, jos se on niin kuin, kyllä. Syödään liikaa. Mitä sä oot mieltä näistä hirveästi käytetään? Mulla on aika vahva mielipide ehkä niinku urheilurannekkeista, kun kaikki katsoo niiden kulutuksen sen mukaan, vaikka ne liikkuu töissä, jos ne katsoo, että ne kuluttaa lähden 4000 kaloria, mä voin tämän verran syödä. Mitä sä oot siitä mieltä? No mulla ei ole sellaista eikä tuu. Mitä sä oot mieltä siitä, jos ihminen sanoo vaikka, että se on painonpuutto, että mä oon syönyt välillä vaikka itselle sanonut, että mä syön 3000 kaloria, että mulla ei putoa painoa, että mä kuitenkin kulutan tämän mukaan. Niin, kyllähän sitä sanotaan, että niin kuin varmaan onko se aina joku se perusaineenvaihto, että peruskulutus pitäisi mullakin olla 2000. No ei se nyt ole. Ei se vaan mene niin suoraan. Niin, ei se mene suoraan. Niin, suuntaan antava, mutta ei se, että enemmänkin niin kuin tavallaan sit se vaaka ja niin kuin peili ja tämmöiset. Niin. Ja sitten jos haluaisi vaikka mittailla itteensä vyötärön ympäristö tai muuta, niin nehän kertoo sit paljon enemmän kuin tavallaan sit tommonen kello, että miten se pystyisi niin kuin niin. Sano tarkalleen, että nyt sä oot kuluttanut 3000 kaloria. Et ehkä sitten tavallaan kello mun mielestä voi olla hyvä tavallaan semmoinen tsemppari. Kyllä. Tai että se laittaa niinku ihmisen, joka ei muuten liikkuisi, niin sitten sillä on vaikka se askeltavoite. Että mun pitää tänään tehdä se määrä askelia. Että sit tulee tavallaan sit se motivaattori siihen juttuun. Että sulla on vähän niin kuin joku, että no, se kello sanoo, että nyt mä oon tehnyt tämän verran askelia. Tämän verran mun pitää saada vielä tälle päivälle. Semmoiselle ihmisellähän se on hyvä. Kyllä, ja mäkin monelle sanoin, että otetaan, että askeltavoitteita nostetaan vaikka varovasti, jos on tullut tosi vähän, että niitä ei vaikka seurattu, ja se opettaa sut semmoiseen tasaiseen aktiviteettiin, kuin se, että mä otan sohvalle ja käydään pakotetulla lenkillä, tai se, että ota päivän aikana askeleita, niin kellohan on siihen hyvä, mutta sitten jos sä seuraat sitä, että sä voit syö 3000 kaloria mistä haluat, että sun painot on, niin todennäköisesti se nousee. Niin, kyllä sanoo, että se nousee. Aika paljonhan se on trendi, että aloitetaan liikkuu, vaikka niistä tilataan 500 euron aktiivikello ja sitten katsotaan, että mä oon kellon mukaan kävellyt tänään ja liikkunut näin paljon, että tämä on hyvä. Että kyllä se kuitenkin mennään aika hyvin niin kuin numero, että sentit, paino, on. Ruokamäärä, treenin määrä, aktiviteetin määrä, niin aika simppeliä. On se. Ja kuvat kertoo paljon. Ne kertoo. Varmaan me itsekin kaiken niiden mukaan. Joo, kuvien mukaan. Mittailet sä mitään kehon koostumuksia itse? En mittaile. En. Ei ole mitään väliä. Ei ole mitään väliä. Paha mieltä joskus saat, kun käyt InBodyssa ennen kisoja, niin. Että näyttää, että 15 rasvaprosenttia. Niin, ja kehon ikä 85. Mä kerran kävin jossain messuilla tai jossain, niin se oli, niinku, se oli jotain tällaista. Mut InBodyhan ei, jos sä menet niinku kisoja ennen, niin se näyttää sulla ihan mänkiin. Sitten siinä saattaa käydä tosi, niinku, vaikka et on rasvaa vaikka miespari, niin se näyttää 15%. Niin. Ja vatsoista tietoa, että eihän se välttämättä silleen mene. Ei sitä oikein voi silleen seurata. Et se on pakko mennä vaan sen niin kuin palautteen mukaan, mutta kyllähän se välillä
on raju ihmiselle sanoa tota kuvaa ja seurata. Se on alussa, mutta se on se realistinen palaute. On, niin se on itse asiassa sitten tosi motivoivaa, sit kun niitä muutoksia alkaa tapahtua. Mm. Että on ollut semmoisia, että hei, että kaivetaan puolen vuoden takaa se kuva, niin yhtäkkiä niin. Se muutos, sittenhän se, niin se ihminenkin on ihan se, että no hei, vau. Wow. Niin, ja itse on silleen, että ei ole tapahtunut mitään. Niin. Että ne on silleenkin oikeasti, että vaikka se eka kuva saattaa olla semmoinen, että voi ei, että tämmöinen, ja sitten kun sen näkee, että voi ei, mutta että se on niin. Oikeasti se on tavallaan tosi hyvä sitten, että kun se vaan niin. Nappaa sen ekan kuvan ja sitten alkaa tekemään töitä. Niin. Kyllä, se on aika niin kuin se, kuvat antaa rehellisimmän mun mielestä, sitä kyllä. Antaa seurata. Seuraat sä itse, onko sulla niin kuin, sä sanoit, että se Janin kanssa teet, että treenaatte, onko sulla niin kuin valmentaja, puhuit sä jostain ulkomaalaista? Joo, että Alina Popa on muotoa Jenkkien päässä, että se on sitten vaikka kisassa katsomassa ja antaa palautteen, okay. Mitä siellä näytti ja katsoo siellä kunnon, mutta että ihalaisen Janihan mua niin kuin valmentaa. Joo. Varsinaisesti sitten, joo. Että se katsoo mun kuntoa täällä. Ja niitä, joka totte liveenä tässä sitä, miltä se näyttää. Joo. Joo, samassa valossa ja paikassa. Niin. Joo. Okay. Joo, ja samassa valossa mä otan aina kotonakin ne kuvat. Ja otat sä viikoittain tälleen tässä vaiheessa vai miten sä teet? Viikoittain otan, joo. Joo. Sitten se, säädettekö työ jotain, mitä siinä niin kuin säädetään, aktiviteettia ja ruoan määrää? Onko se niin sen mukaista mietitte, että mitä se vaatii? Joo, että missä vaiheessa lisätään just aerobista ja muuta. Että nythän tavallaan, nyt kun on näin lyhyt aika, niin nythän mentiin heti siihen, missä oltiin ennen olympiaakin. Että 2 tuntia aerobista ja heti sinne samaan diettiin. Että tässä ei tavallaan tarvitse paljon ihmetellä, että mitä tekee. Käytkö sä kävelee niin kuin ihan ulkona nyt? En. Mä teen kaikki laitteella. Niin, joo. Ei tarvitse lähteä luistelemaan tämän niin. Vähän turvallisempi. Vähän voitaisiin ihan, mun mielestä on, tuut videolle vieraaksi, niin reilua käydään sun yhteistyökumppaneita läpi, mitä sulla on. Sulla oli Petter Podis ja Kaspi siinä. Ja kerro vähän, että minkälaista, onko sulla siinä niin kuin joku esimerkiksi promokoodi, mitä voisi haluaa niin urheilijaa tukea siinä, että saa jonkun alennuksen, vai miten se on promokoodi, joo, eli Minna 15, niin sillä saa aina se 15%. Joo. Ja toki niin kuin Petter Podisilla ja Kaspilla on tosi hyviä tarjouksia aina, niillä on week of the deal, saattaa olla puoleen hintaan joku kollegepaire tai jotain, kannattaa käydä katselemassa, että siellä on oikeasti, nehän on laadukkaita. On tosi hyviä. Niin kuin tuotteita, niin sieltä saa kyllä, että sitä on ollut niin kuin kiva mainostaakin ja meillä on tosi kiva tiimi. Ja silleen on ollut kiva, että mä aina välillä pääsen käymään Dallasissa. Niin oletko sä käynyt siellä, kun ne käy ne Transvarvet, mitkä ne näille? Okei. Okay. Tuleeko ne, niin kuin, että ne kutsuu sinne vai miten se menee se homma, niin kuin, että työpiette sellaisia päiviä? Vai joo, tai itse asiassa niin kuin viime vuonna mut kutsuttiin Ruotsiin, että mähän esiinnyin siellä niiden kisoissa. Siellä oli sitten Petter Podistin tiimillä, että niiden kanssa sitten melkein viikonpäivät siellä touhuttiin kaikenlaista treenaamassa ja tosi kiva, että sai tutustua kaikkiin. Ja sitten kun mulla on niin kun muuten työn puolesta lentoja vaikka Dallasiin, niin sitten mä käyn aina Destinationilla treenaamassa. Ja onko hyvä sali? Se on hyvä sali. Se on tosi hyvä sali, että siellä on monipuolisesti laitteita. Ja joo, eikö se ole se, missä ne aina treenaa niillä Kaspi-videoilla yleensä? Joo. Okay. Että se on niinku se kotisali. Aika hauska päästä varmaan noitakin sit näkee tavallaan, mitkä just ollut paljon videoilla. Niin minkälaista porukkaa niinku livenä nuo tavallaan isommat nimet? Eikö siinä kuitenkin, ketä siinä on mukana? Transvarveni, Johnny Jackson ja noita, onks ne vielä? On. Transvarveni on siinä. Joo. Minkälainen ukko tuo livenä? Se on tosi kiva. Siis tosi semmonen niinku jalat maasta ja soumies videolla. Aika intensiivisen olon äijä niinku videolla, mutta varmaan voisi kuvitella, että se on kuitenkin aika semmonen niinku maaläheinen äijä sitten. On, joo, eikä mikään semmonen tavalla, että toi sittensä esille niinku niin. Siis sellainen. Ne on vaan semmosia HC-ukkoja reenaa, että se on vähän se metrofleksi, vähän niinku pullofarmi, mutta isompi. Joo. Missä ne tekee. Joo, että on kyllä niinku, et se on niinku ihan loistavaa olla osa sitä tiimiä, että se on niinku, et aikaisemmin jo kattelin tavallaan aina kooliolympiaa tai muuta, niin niillä oli tosi hyvä just se tiimihenki ja semmoinen tavallaan kyllä. Tekemisen meininki siinä. Niin koin, että se oli niinku mun näköinen porukka, niin oli kiva päästä siihen. Kyllä. Jatkaa niiden kanssa ja sittenhän mulla niinku, no värien puolesta on ollut Protani jo useamman vuoden. Joo. Ja edelleen jatkan niiden kanssa ja okei, ne on hyviä. Onko niihin jotain niinku kisavereihin, onko sulla niihin joku promo-jutsko, että saa? Joo, eli Protan Europe-sivuilta, jos tarvii. Mä laitan vaikka sinne kuvaukseen, niin jos sulla on ne koodit, niin laitan, niin lyhyään ne, totta kai saa. Joo, eli Minna 10, niin saa sieltä kanssa ale. No itse käytän ja käytän valmennettavien kanssa sitä Overnight Competition Coloria, että sehän on todella hyvä. Okei. Okay. Se on itsekin helppo levittää.
Niin. Mä laitan itsekin sen aina sit vaikka kuvauksiin tai itse vedän aina ekan kerroksen ja sitten menen vasta suihkurusketukseen. Ja... Joo. Kerkeet sä käymään noilla lentojen välillä, kun sä oot Arskaessa, kun sä oot aikuisen joudut käynyt nyt. Joo, joo. Kun sä siellä ottaa auringot itselle äkkiä ja mä en itse asiassa enää ota niin kauheasti aurinkoa. Nuorempana mä makasin enemmänkin auringossa, mutta nyt se on niin kuin, mä en enää jotenkin jaksakaan enää olla niin kauan siinä, mutta myöskin tullut vähän järkevyyttä, että niin. Et ehkä nyt vähän väistelee vaan niitä ryppyjä mieluummin. Ja no onhan se iholle, jos niinku ottaa, niin eihän se hyvää olisi koko ajan makaa. Niin. Varmaan kuitenkin se ihon kimmosuuskin sitten tossakin, niin kyllähän se vaikuttaa, miltä se niinku kuntokin näyttää. Että miltä se niinku se, et kyllähän sitten tavallaan kun näkee sellaisia, joka on ikänsä ollut auringosta, niin kyllähän se on se iho semmoista, niin. Se on vähän erinäköistä. Että sekin on ollut ehkä semmoinen pysäyttöä, koska ymmärtää, että itsekin lähestyy sitä vanhuutta. Niin, on alkanut miettiä silleen, että hetkinen, että otanko aurinkoa vai niinku. Niin. Onhan se tietysti sitten Suomessa nyt ei kerkeä vanhenee iho, kun ei näkyy aurinko yhden päivän vuodesta, niin. Ei kerkeä vanhentua, mutta ulkomailla. Sulla olisi mahdollisuus siinä. Käytät sä niitä, niin kuin, levität sä itse väriä, jos on vaikka joku fotosuutti tehnyt, joka te ottaa. Okay. Joo, ja samaten sitten väriäille noita valmennettavia kisaa. Ja, joo. Ja mä oon sillä lailla vielä old schoolia, koska aikoinaan me värjättiin ihan itse ennen kuin on tullut näin, että nyt on aina kisoissa. On niin, että siellä on niin laittaa. Joo, okay. Joo. Onko se väri sitten ero, tuntuuko, että se on parempi nykyään se väri, kun ne laittaa suihkutuksen? On se parantunut, joo, okay. Joo. Ja sitten aina noissa jenkkikisoissa on kyllä se on hyvä meidän Protonin tiimi. Joo. Et se on kyllä niin kun, se on hyvä väri. Ja sitten kun mä pystyn itse sanoa, että hei, laitetaan vielä vähän lisää tai joo. Mä pystyn vähän vaikuttaa siihen. Kaspi oli kanssa sitten, eikö joo, joku? Joo. Sieltä Kaspilla on ainakin kauankohan on tehnyt niitä vaatteita. Ei ole mikään, niin kuin nämä uudet merkit, ne on tehnyt niitä varmaan 20 vuotta. Mm-hmm. Mä muistan, että silloin itsekin nuorempana, kun eka kerralla saa rahaa, joka saa Kaspi hupparin paksun päälle, niin sitä oli pelkinen. Niin nyt. Niitä on hieno huppari. Mutta ne tekee vieläkin ja Petterbodissa. Ja ne on laadukkaita, ne ei ole semmoisia, että lähtee lokoot irti, kun peset kerran. Joo, ei. Ei. Siihen onkin joku koodikas. Onko se joku? Joo, se sama toi Minna 15. Okay. Eli 15 pinnaa niin saa niistä. Joo, Kaspista ja Petteristä, joo. Kyllä vaan. Laitetaan ne tuohon alas ja vähän kuulumisia vaiheltiin. Mennään tuohon ottaa jumppavideo, laitetaan se erillisenä pätkänä. Niin. Joo. Kiitos, jos jaksoit katsoa videoa. Laita Minnan someja seurantaan siitä, niin näette Arnoldin preppiä. Ja miten mulla siellä käy? Nyt olisi kyllä hieno saada se. Sieltähän saa semmoisen kuusi parasta, saa semmoisen lasipatsaan. Niin, tai en tiedä, onko se muovia oikeasti. Siinä mutta on aika hyvä sotti kuitenkin kuuden. Siinä olisi niin kuin aika hyvä, että tavallaan jos miettii sitä, niin kuin ketä sinne nyt tulee ja olympiasijoituksia, niin mulla olisi vähän niin kuin tavallaan nelospaikka siellä niin kuin tälleen mahdollinen. Niin niiden nimien mukaan. Niin, tai no miksei tietysti vaikka kolmeenkin, mutta että onhan siellä sitten mahdollinen olla sen lasipatsaiden ulkopuolellakin. Aina se on mahdollista, niin kuin, mutta tavallaan, niin, mutta nyt, tavallaan tilanne niin kuin näyttäisi niin kuin hyvältä, että nyt loppu on itsestäkin. Kyllä. Vaan joo, ja vähän pitää tähdekin olla oikein, koska vähän se tarvii vähän sitä onneakin sitten niin olla, että just tavallaan niin kuin. Missä se on se kisa? Onko se siellä Kolumbuksessa? Joo. Niin mikä se on, kun Ohio? Ohio, joo se. Okei. Sä menet sinnekin ennakkoon sitten? Mä menin sinne joo, muutamaa päivää ennen. Ja, joo. Ja, lähdetkö sä itsekseen reissuun? Mä varmaan lähden itsekseen. Kyllä mä vähän kyselin noita, että lähteekö joku mun valmennettava mukaan. Koska niin sittenhän se on tosi motivoiva tavallaan nähdä sitä. Ja, no, ja varmasti sitten, jos kisaa itse, niin varmaan niin, niin. Ja sitten kuitenkin aina niin kun saadaan noihin isoihin karkeloihin, niin saadaan kuitenkin aina yksi tavallaan lippupaketti, niin sehän on sitten kiva, se pääsee kattoon kaikki niin mahdolliset kartelut siellä ja siellä on hyvät messut ja kaikki, niin, niin kuin sanoin, että itse olen käynyt niin monta kertaa itse katsomassa noita kisoja, niin, niin että siitä saa hirveästi motivaatiota ja näkee sitä meininkiä ja kaikkia niin tietysti jo tähtiä, niin silleen on niin kuin motivoiva reissu. Onko se niin kuin, sehän on kutsukisa Arnoldi, eli joo, tarkoittaako se sitä, että siellä niin kuin majoitus ja matkat hoidetaan ja miten se, eikö se sitä tarkoita? Joo. Eli se käytännössä sulle niin kuin ei tuo niistä matkakuluista ja niin kuin yöpymisistä siihen. Niin, no tietysti nyt kun mä menen vähän aikaisemmin, niin mulle tulee sitten, että mä otin alkuun siihen Airbnbiin, niin se on joo tietysti mun omaa. Niin totta kai, onko se joku tietty ajanjakso, että siihen kun menee pari päivää ennen, niin pääsee vai miten? Joo, kolme yötä ne niin kuin tarjoaa sitten okay siellä kisahotellissa. Se on hyvä. Tuliko se kutsu nyt niin kuin olympian jälkeen vai miten se menee? Joo, se tuli, niin kuin, siitä on nyt, onko siitä viikko, reilu viikko, eli että tämä tuli nyt aika myöhässä. Joo. Joo, se lista tulee nettiin, että sieltä sä sitten katsot, että onko mä mukana vai en.
Okei. Mitäs, millä perusteella katsoo, ne vaan ketkä on hyvin pärjännyt sitten? Niin joo, eli se menee kahden edellisen vuoden niin kuin menestyksen perusteella. Joo. Et kyllä se niin kuin tavallaan olympiassa, niin kuin se varmaan vähän sanoinkin, että pitää olla siellä top 10, niin sitten on mahkut päästä sinne. Nyt sieltä kolmonen ainakin nasahtaa sijoitus. Niin, että on niin se olisi aika hieno juttu. Mutta mulla on nyt uusi vapaa-ohjelma, että sekin on aina vähän semmoinen, että tykkääkö ne siitä vai ei, että tällä hetkellä mulla on ollut ehkä paras tavallaan mun vapareista se kissanainen, että mä olin niin kuin pisteistä jo aika hyvällä. Että jos mä olisin ollut fysiikasta vielä korkeammalla, niin mulla olisi ollut mahkut olla tuolla olympiassa viiden joukossa. Että silleen se kissanainen oli niin kuin hyvä ohjelma, niin nyt kun mulla on uusi, mutta on vähän niin kuin pakka jo tehdä, koska mä oon jo yhdet Arnoldit käynyt sillä niin kissanaisella, niin sekin alkaa vähän toistaa sitten itsensä, kun on samat tuomarit. Niin, eli ne kattoissa meet vähän samalla siihen, niin ne kattoo myös. Niin, että vähän niin kuin se vuoden sä voit kisata nuo isot kisat niin kuin Arnoldin ja Olympian samalla, mutta sitten on ehkä hyvä tuoda jotain uutta. Miten se pisteytys meni sitten noilla, nytkin sillä vapaa-ohjelmalla, minkä sä Olympiassa teit, niin vaihteleeko se sijoitus siitä nyt siitä kasista sitten jonkun kierroksen mukaan? No mä olin 7 fysiikassa, joo, ja sitten niin kuin kokonaispisteistä 8. Joo. Mutta että kun niitä pisteitä se kertaantuu, se vapaa-ohjelmakierroksen pisteet, niin mun mielestä ne on tavallaan niin lähellä, että se mun mielestä riittää, että yksi tuomari on ollut jotain mieltä, niin sitten kun se kertaantuu se piste, niin että tavallaan siinä on niin kuin ollut, se on ollut lähellä, että vaikka se, niin kuin, että mä olisin vaikka 5 siinä vaparissa. Että se on jo pienistä asioista kiinni. No kyllä se nyt, tänä vuonna se varmaan mä luulen, että siinä tulee, jos menee asiat niin hyvin. Niin. Jos se paranee kuitenkin, se on kuitenkin suhteellisen silleen tasaisesti sulla mennyt niin kuin aina. Että sinä, niin kuin, ehkä se joillakin kuitenkin käy se, että siinä päästään vaikka olympiatasolle, että se on ehkä se huippu siinä, sitten se lähtee tulee alaspäin. Monellahan käy varsinkin niin kuin ukkojen puolesta, että se huippukunto, mutta naisilla tuntuisi käyvän silleen, että ne sitten pikkuhiljaa sieltä hipuu ylöspäin. Jotenkin menee eri järjestyksessä. Onko sulla jotain, haluatko sanoa videolla loppuun vielä, vai mennäänkö lämmittelemään ja jumppailemaan? Ja eipä oikeastaan mitään. Kiitos kaikille, olette katsonut näitä ja seuraatte mua ja tsemppaatte ja olette jaksanut kaikki vuodet seurata tätä ja vielä on lisää tulossa. Tämä ei ole tässä. Me mennään, kiitos kun katsoit video, mennään ottaa lämpöön, niin otetaan olkapääjumppa tuohon videolla ja katsotaan Minnan penkkikuntoa. Katsotaan. Hyvä, kiitos. Kiitos.